Olemme merkittävä Raptorin toimittaja ja eniten tulee asiakkailtamme kyselyjä Raptorin käytöstä, pohjustuksesta, riittoisuudesta ja niin edelleen. Tehtaalta löytyy joitakin videoita, mutta suomen kielellä ei, joten yritämme valaistaa vähän lisää aineen käyttöä. Eli Raptoriahan saa valmiina mustana tai valkoisena. Lisäksi on värittömänä, josta sitten sekoitamme RAL-värikartan mukaan, asiakkaan toivomuksen mukaan värin. Levitystapoja on aika monta. Perinteisesti on tietysti ja tavallisin on tämä massaruisku. Käy oikeastaan mikä vaan normaali massaruisku, kuten tämä Raptorin oma massaruisku. Toinen vaihtoehto on ihan tavallinen yläkannuruisku. Yläkannuruiskulla saadaan tarkemmin erilaisia säätöjä ja erilaisia kuvioita, kuten erittäin hienokin struktuuri, riippuen paineesta ja ohennuksesta ja niin edelleen. Lisäksi löytyy Raptorilta vielä tela, jolla voi saada jonkunlaisen kuvion. Itse en ole vielä testannut. Myöskin spreinä löytyy Raptori, tässä tapauksessa mustaa, ja tämä on kaksikomponenttituote, ja täällä on panos sisällä, jota lyödään sisälle ja ravistetaan. Ja tämä ei aivan helppo ole käyttää ihan kylmiltään, vaatii vähän tottumusta ja harjoittelua, mutta videolla yritetään käyttää, katsotaan miten se onnistuu. Puhutaan pohjustuksesta. Olen tässä maalannut epoksilla 4 eri paneelia ja käyttänyt Raptorin oma epoksipohjaväri. Tietenkin voi käyttää mikä tahansa epoksipohjaväri, myöskin teollisuuspohjaväri. Ja pääsääntönä on, että aivan tavallinen pohjustustyö, mitä tehdään ennen maalausta, kelpaa pohjustukseksi. Ja paitsi että sen voi tietenkin jättää aika paljon karkeammaksi kuin normaali maalaukseen. Raptorilta löytyy myöskin spray-pohjustusta. Tässä on meillä harmaana tällainen happotyyppinen spray-pohjaväri ja toinen valkoinen pohjaväri. Meillä on tässä Raptori sävytettynä RAL 4005. Kunnon ravistuksen jälkeen lisätään siihen kovenne. No niin.